liittyen sille, että miten määritellään tämä ehkä mun mielestä tarkoituksella löyhä open democracy käsite, mitä nyt ollaan lähty tämänkin tapahtuman otsikona käyttämään, mutta miten itse kukin tavallaan näkee, mitä kaikkea voisi sisältää. Mä päästän teet ääneen, niin kun ehkä täydyn niitä, jos jotain ei puuttumaan. Mun mielestä on hyvä, Aleksi. Mun mielestä semmoisia ylivoimaisen tärkeitä asioita tässä on se, että jotta kansalaisaloite, laki esimerkiksi tulisi toteutumaan, niin siinä pitää olla ne kaikki kolme eri osaa. Pitää olla kansalaisia, joilla on aloitteita, jotka saadaan laiksi. Tämä koko prosessi viety läpi. Mikään näistä kohdista ei ole mitenkään niin kuin itsestäänselvä. Ei ole helppo saada innostettua kansalaisia. On hirveän hankala muodostaa lakeja. Ja se, että se aloiteprosessi mahdollistuisi, niin siinä vaaditaan paljon yhteistyötä. No tuohon Aleksin näkemykseen rakentaen, kun mä just puhuin puoli tuntia, niin mun näkemys on varmaan aika selvä, mutta ehkä tuosta niin kuin jatkoaskel eteenpäin, niin mun mielestä niin kuin tärkeää tässä vaiheessa se, missä Suomi on nyt, on käytännön toteutus. Niin käytännön tehokkaat, lyhyet pilottiprojektit, joissa nähdään, että miten kansalaiset osallistuu, miksi ne osallistuu ja miten niitä prosesseja pitää parantaa. Eli sen sijaan, että rakennetaan mitään tosi isoja megahankkeita, joissa kestää 5 vuotta, niin kun toteutetaan, niin lähdetään käyttämään nopeita, helppoja, halpoja työkaluja, joissa sitten syntyy myös hallintoon sitä osaamista. Mitä sä, anteeksi, mä en tiedä, mikä sun nimi oli? Ilkka. Ilkka, mitä Ilkka peräänkuulutti sellaista niin kuin ehkä uudenlaista kulttuuria, koska se syntyy vain tekemisen kautta ja sen oppimisen kautta. Miten sä Aleksi? Joo, no pitkältä samaa oli sanomassa, mitä Tanian esitys tuli selvästi esiin, että nämä on nyt kaikki ensimmäisiä toteutuksia, ensimmäisiä kokeiluja laatuaan. Jos on tavoitteena ylipäätänsä on se, mikä voisi määritellä avoimen demokratian, eli että murretaan sitä perinteistä jaottelua ikään kuin päättäjiin ja niihin kohteisiin tai toteuttajiin, vaan että on vain joukkue niitä toimia, jotka samalla sekä tekee että niin päättää sitä kuvasta. Niin on ihan selvää, että emme niin kerralla löydä sitä oikeata mallia. Voi olla hemmetin hyvä suunnitelma, mutta se vaan toteutetaan huonosti. Vaikka nyt se yksi esimerkki, missä oli otettu niitä tunnettuja hahmoja sinne mukaan keskusteluun. Se oli hyvä idea varmaan vetää niitä erilaisia muitakin ihmisiä kiinnostumaan tuosta. Jos tämmöistä ei olisi tehnyt ja olisi ollut muuten teknisesti hyvä alusta ja hyvä teema, se olisi voinut yhtäkkiä vaan tyssätä siihen. Sillä ei olisi osattu vaan markkinoida oikein. Ja tämän takia näitä niin kuin erilaisia toteutuksia tarvitaan iso määrä, eikä pidä uskoa, että se kerralla oikeasti lähtisi olemaan mikään pysyvä malli ja siinä mielessä mä olen sitä mun alussa testattu paljon ja sen takia on hyvä, että on useita eri suunnasta asioita tarkoitetaan. Miten se on Reikalla vielä jotain lisättävää tai? Joo, semmoista oli ihana, että tässä tuli tämmöinen käytännönläheinen niin kuin malli, että miten me lähdetään tämä toteuttaa. Itse mietin vaan sitä, että mitä me tarvitaan sinne oikeasti taustaoletuksena. Eli oikeasti se, että meillä on se prosessin läpinäkyvyys ja sitä pystytään seuraamaan. Ja sitten se, että kansalaisilla on oikeasti se tietoa, jonka perusteella voidaan sitten alkaa vaikuttaa. Eli jos kansalaiset otetaan mukaan, niin siellä täytyy tarjota kaikki se tieto, mitä siellä asiantuntijoillakin on ja ottaa se mukaan. Joo, eli tietoa, läpinäkyvyyttä, avoimuutta, osallistuvuutta, kaikkea tätä. Suurin osa varmaan tuli tuossa esiin sinänsä, mutta se on varmaan hyvä, että se on tarpeeksi laaja se käsite tällä hetkellä, ettei ei niin kuin itse välttää omaa toimintaa. Niin siis varmaan kysymys on se, että onko se sama kuin se nykyinen demokratia ja sen järjestelmä, eli rakennetaan sen legitimiteetti, joka oli tämänkin lopussa, missä lopussa on kysymys, rakennetaanko sille parempaa legitimiteettiä vai onko se avoin demokratia joku? No, mitä mieltä sä oot mulle sieltä kysymyksiä, niin. Pystytäänkö nykyisiä rakenteet muuttaa vai pitäisi luoda jotain täysin uusia? Onko se tämmöinen niin kuin, nykyisen parantamista iteratiivisesti vai onko se kyse jostain täysin mullistavasta? Mun mielestä nämä niin kuin uudet prosessit, uudet metodit, niin on kaksi tapaa niin kuin tarkastella sitä. Joko ne on niin kuin omia
tavallaan tämmöisiä niin kuin vastarintaprotesteja tyyliin, mitä tapahtui Egyptissä ja Marokossa, jossa kansalaiset rupesivat tekemään perustuslakia uudestaan. Ja mutta onko sama edessä niin kuin länsimaissa nyt jossain vaiheessa? Se on, niin kuin, tämä on se ensimmäinen vaihtoehto, tämmöinen niin kuin protesti, virtuaalisesti niin kuin cyberspace-protesti. Mutta sitten on tämä toinen malli tyyli Islantia, mitä Jenkeissä ja mitä Suomessakin nyt tapahtuu, on se, että voidaan tehdä yhdessä yhteistyössä. Sillä tavalla, että se kansalaisten ääni kuuluu ja otetaan huomioon siellä perinteisissä poliittisissa prosesseissa, jolloin mä näen, että nämä uudet metodit täydentää ja tulee toivottavasti normiksi ja osaksi näitä perinteisiä prosesseja. Joo, onko tää sulla kommentteja? Muutenkin jos yleisössä on, niin tähän väliin voi hyvin esittää. Joo, mä täällä kansanmuistiarvoista. Sä kannat miten viimeinen tästä puheenvuoroa, mä piirrän vähän tästä alueen sitten kommentoin. Joo, piirrän toki. Onko tässä vaiheessa muuten yleisössä jotain? Ole hyvä. Mun mielestä on tuo demokratia vähän sillä tavalla suppeasti määritelty silloin, jos puhutaan vain kansalainen kontra valtiosuhteesta. Että siis kun ajatellaan sitä, että miten talous on sillä tavalla sen ekspansion jälkeen niin kuin nielsut tämän akselin sisäänsä. Että siis jotenkin se demokratia, sitä keskustelua, sitä pitäisi ottaa huomioon se, että tai sit, mitä se tarkoittaa se tässä niin kuin talouden maailmassa. Ja silloin siinä on vastakkain niin kuin kansalliset instituutiot, niin kuin parlamentti kontra monikansalliset talouden instituutiot, jotka tavallaan tekee mitä haluavat suhteessa tähän parlamenttiin. Että tässä mielessä niin kansalliseen parlamenttiin. Että siinä mielessä niin just tämä, että miten löytyisi niin kuin uusia niin kuin, työkaluja, siis niin kuin päästä vaikuttamaan näihin isoihin asioihin. Mä näen tuon pitkälti paralleleja asioita, että sekä siihen niin kuin yhdistyksen demokratian julkisen toiminnan piirin että niin kuin isojen kaupallisten toimijoiden ikään kuin niiden vallan lisääminen. Ne menee pitkälti samaa kehityslinjaa tai sykliä. Tänäkin kaupassa esiintyy ajatus siitä niin kuin kansalaisten voimaantumista ja valtaistumisesta siihen, että sä et ole yksittäisenä, et kansalaisena, etkä yksittäisenä kuluttajana, etkä yksittäisenä työntekijänä siinä, vaan että sulla on jotain työkaluja ja välineitä, joilla sä voit hahmottaa ympärillä muitakin ihmisiä, että te voitte koota voimaa, vaikka te ette ole saman työpaikan palkkalistalla, eikä teillä ole yhteistä puoluetta edustettuna jossain tuota parlamentissa. Samat käsitteet sopii aika hyvin myös tavoitteena. Näin juuri. Ja mä luulen, että samanlainen tyytymättömyys myös koskee sitä, että on ikään kuin jotenkin hyvin keskusjohtoisesti hallituttuja järjestelmiä, joihin muilla ihmisillä, kuten käyttäjiä, kansalaisia tai kuluttajia, on hyvin vähän valtaa. Ja tämä tämmöinen ikään kuin samanlainen ikään kuin tyytymättömyys on siellä työntävänä voimana, joka tulee haastamaan mun mielestä väistämättä sekä poliittista päätöksentekojärjestelmää että sitten myöskin suuria yrityksiä. Jos tästä ottaa tämmöisen niin kuin mittakaavan ero huomioon, niin Suomessa meillä on kunta-aloite. Tässä kysyttiin aikaisemmin tarkoittakin, että onko tämä mennyt niin kuin roijuuritasolla, niin kyllä sitä on viety huomattavasti alemmas. Sitten, mä en nyt muista foorumin nimeä, mutta vielä niin kuin kunta-aloitteen kaltainen nimenomaan nuorisolle tarkoitettu aloite, ideointifoorumi, jossa voi tuoda omia esiin. Ja mä oon ihan varma, että löytyy vielä niin kuin kaupunginosa-aloite tyyppisiä foorumeita, kun niitä lähdetään nettiin, ne ei ole ehkä joka kaupunginosassa aktiivisia. Mutta että niin kuin aika ruohonjuuritasolta pystytään nousemaan. Nyt sitten avoiministeriön Suomen tasolla valtakunnallinen foorumi. Meillä on EU-aloite tulossa, jossa kansalaiset pystyy EU-asioihin alkaa vaikuttaa. Siinä on tosin aika isot kriteerit, jotka pitää ylittää, että saa muutoksia menemään eteenpäin. Sen lisäksi alkaa toinen tilaisuus. Joo, kyllä. Sen lisäksi niin nyt on jo tullut meidän aloitteissa avoimen ministeriön piirissä ihan niin kuin eri tasoisia asioita esiin. Toiset sanoo, että Suomeen pitäisi tuoda oikeus ajaa polkupyörällä yksisuuntaisilla kaduilla kahteen suuntaan, mikä on jo jossain muualla. Ja on jo tutkittu, että se ei ole kovin vaarallista. Se on, voi sanoa taas, että se on aika ruohonjuuritasoa. Sitten toisaalta toiset on miettimässä, miten kansalaisaloitteen avulla pystytään uudistamaan kuin Suomen perustuslaki. Ja lähtee niin kuin edustuksellisesta demokratiasta kohti suoraa edustusta ja henkilökohtaista edustamista. Se on ihan eri mittakaava. Ja mä luulen, että samalla tavalla näitä mittakaavoja voi lähteä nostamaan, mutta yhtä aikaa siellä on ollut myös ongelmia, että on ollut aloitteita, joissa todetaan, että tämä ei ole Suomen lainsäädäntöön kuuluva asia, vaan kyseessä on tämän sopimus, josta pakittaminen ja tämmöinen niin kuin suuressa mittakaavassa eri kansojen ja
valtioiden välisten sopimuksien uusiminen ei ole mitenkään hirveän triviaalinen. Siinä mielessä me ihan sinne niin kuin ylätasoille voidaan skaalautua. Mutta jos miettii taas näitä työkalunäkökulmia, niin melkein samanlainen työkalu toimii ihan kaupungin osatasolla kuin valtakunnan tasolla ja jopa EU-tasolla. Eli siinä mielessä skaalautuvuutta voidaan tehdä, mutta tämmöiseen valtiosta kaupallisiin pelureihin skaalautumista, niin siihen ei ole tällä haavaa kovin selkeitä hyviä työkaluja. Minulla on tosi nopea kommentti tähän, ihan jos ajatellaan demokratian instituutioon tai taloutta tai jotain vastaavaa, niin, ja sitten meillä on tämä joukkoistamispuoli siinä, niin se, että saadaan niin kuin valta mukaan sinne, että se ei ole pelkästään tämmöinen järjestelmä, mistä tihkuu tietoa, vaan se tieto jollain tavalla muodostuu vallaksi sen järjestelmän kautta, niin se voi olla aika isokin ongelma, koska sitten kuka on se lopullinen vallan käyttäjä, niin se ei ole edes selvää tuolla arabikevään tilanteessa. Ja toi on tosi tärkeä pointti, ja toi on just se miljoonan dollarin kysymys, sitä ei vielä tiedetä näissä prosesseissa, että mikä siitä tulee lopulta se, miten me todella voidaan hallita itseämme paremmin näiden uusien metodeiden tai esimerkiksi avoimen datan avulla, koska se koko ekosysteemi ja kaikki nämä keinot on vasta muodostumassa. Ja oikeastaan toisessa kommentti siitä niin kuin, julkinen versus yksityinen sektori, niin jos ajatellaan näitä avoimuuden ja läpinäkyvyyden periaatteita, niin sama alkaa pikkuhiljaa näkyä niin jenkeissä isoja yrityksiä kohtaan esittää yhä enemmän vaadita siitä, että julkistakaa, että keitä politiikkaa te tuette, mihin te laitatte rahoja, mikä teidän tämmöinen niin kuin yhteiskuntavastuu on. Et siitäkin alkaa pikkuhiljaa toivottavasti muodostua normi myös siellä puolella. Sitten oli tämä piirros. Joo. Mä olin toinenkin juttu, mutta me ei itse siihen. Tämä on siis tämä, minkä takia ihmiset lähtökohtaisesti suhtautuu ahdistuneesti, kun puhutaan näistä asioista yleensä. Se syntyy siis komiteahelvetistä, joka on siis se kokemus, tämä on itse asiassa vanha psykologinen testi, mutta jos otetaan 5 ihmistä, joille asetetaan jotain kysymyksiä, joihin vastaa numeerisesti, tyyliin, mikä on Suomen valtion budjetti, mikä on etäisyyskuu, niin edelleen. Pystytään vastaamaan ja sitten niin kuin arvioimaan sitä suurin piirtein. Ja sitten katsotaan, että kuinka prosenttia niin kuin oikein ihmiset sai sen. Ja sitten pitää sen jälkeen sitten niin kuin kokoontua yhteen ja niin jutella, että mitä me niin kuin yhdessä vastataan. Niin ne päätyy suurin piirtein niin kuin keskiverto oikein sinne. Eli tavallaan se näyttäytyy siinä keskustelussa, näyttäytyy se oikea vastaus ja sitten jonkun niin kuin täysin random arvaus näyttäytyy tavallaan niin kuin näkökulmina, josta sitten neuvotellaan se kompromissi. Ja tulee huono lopputulos. Mutta tavallaan kyse on siitä, että tästä päästään eroon uusilla välineillä. Ei tarvitse mennä siihen, että kaikkien näkökulma on joka asiassa yhtä arvokas, vaan se menee just sen oman osaamisen kautta. Ja se on se juttu, mikä tässä saada kaivettua esille, jotta siitä tulee uskottava siitä tavallaan, mitä esitetään ja mitä ollaan tekemässä. Sitten jos tästä vaarasta, niin varmaan sitten kertoikin, miten Kaliforniassa on käynyt, kun on näitä kansalaisäänestyssuoria niin kuin pystyy esittämään näitä asioita, ja sitten syntyy se bisnes, joka pyörii sen kautta, että esitetään. Ja valtit. Nyt se on semmoinen, mihin voi lipsahtaa helposti tässä kuviossa. Nyt meillä on valitettavasti enää 15 sekuntia aikaa. Seuraava ohjelma alkaa tässä samassa luokassa, joten siirrytään ainakin osa meistä tuonne oikeudesta alattaa kahvilaan ja sitten seuraa.